Jere, sulla tamana. Jere, kato se vitonen koko ajan. Nouse Jere. Katso se vitonen. Nyt Jere nouse. Nouse. Ei enää. Lähempänä Jere vitosta. Mene vaan. Alas, Jere. Mene. Ota omaa. Alas, nyt juokse. Nyt nouse. Ei maalille vaan.
Nouse, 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 nouse. Ota, ota kiinni Jereese. Melas. Nouse, nouse, nouse. Ylös, ylös, nyt nouse, nouse, nouse. Lähei! Mene, mene! Hyvä! Ota Jerese! Anna mennä!